Sen takia mä ajattelen tänään ikään kuin lain osuuden suhteen, että olisi kauhean kiva, että tuolla lopuksi kilisisi ja suhisisi setelistä kuuluu suhinaa. Koska mikään ei mene paremmin perille kuin kirkon ulkomaan avun kautta menevä syrkkaan sinne Filippiineen. Se todella menee sinne. Ja se muuttaa aidosti jonkun itkemän valveen tai äidin tai isin elämää. No nyt ne, jotka ajattelevat, tuipa synkkä setti, ajattelevat samalla, että toihan on ihan totta. Mutta vaikka tuohon on nyt on väittää vastaan, että eilen juuri pidin omaa vauvaa sydissä ja katselin sitä kärsimystä jossain kohdassa vaihdon kanavaa 5D, maailman suurin nänni. Eikö se ole kiinni? Ja se päälle haluan sanoa myös evankeliumin sana. Se evankeliumin sana, mitä papin aina pitää myös sanoa, on se, että meitä täällä kirkossa yhdistää myös se, että me ei olla lakihenkisen Jumalan äärellä, vaan me ollaan Jumalan äärellä, jonka synonyymisi nimi on vapahtaja. Ja tämän takia, riippumatta siitä, että lapsenet kiinnikkeä tai suhisteletko siellä vai et, niin sä voit luottaa siihen, että on olemassa joku, joka sinua katsoo samalla tavalla, kun me katsomme sitä pikkuvauvelia.